Tästä myllystä muuten. Sehän on aikanaan rakennettu 1800-luvun alussa Martti Rahikaisen talon kohdalle. Sittemmin siirretty 30 vuotta myöhemmin Lauri Rahikaisen talon luo. Ja 1921 näille maisemille jonnekin korkealle mäelle, vähän korkeammalla vielä mitä se on tässä. Ja kaiketi neljännen kerran se on sitten siirtona tehty tälle kohdalle, mitä nyt näemme. Ja tätä hienoa myllyä meille esittelee tämän päivän aikana tämän myllyn oikein hyvin tunteva, niin kuin sukujuurtensakin kautta. Hänen nimensä on aivan oikein Jarkko Rahikainen. Jarkko on siellä jo myllyn lähellä, nimenomaan oven suussa, valmiina esittelemään. Ja kierros tuolla sisällä on varmasti paikallaan. Joo, eli tervehdys. Mun nimi on Jarkko Rahikainen ja tässä on pikainen briefaus tästä Rahikkala tuulimyllystä. Eli myllyhän on perimätietojen mukaan teetetty. Tuomas Rahikainen teetti 1804 tämän kyseisen myllyn. Ja mylly on ensimmäisen kerran siirretty 1830-luvulla varmaankin tuohon niin sanottuun Ruhman harjulle, missä Liisa Rahikainen nykyään asustelee. Ja Tuomas Rahikainen myi myllyn Taavetti Rahikaiselle ja Joonas Korholalle. Ja 1921 myllyn ostivat Arvid ja Ivari Saarimäki ja he siirrettivät myllyn tälle nykyiselle alueelle. Ja 1930-luvun alussa Arvid Saarimäki luopui omasta osuudestaan myllyä, joten Ivari ja Saarimäki jäi myllyn nykyiseksi omistajiksi. Ja sitä ennen tämä mylly oli siirretty tähän nykyiselle sijaintipaikalle. Ja 1930-luvulla niin mylly oli uusittu siivet. Ja tämän jälkeen myllyllä oli jauhettu ilmeisesti 30-luvun loppuun asti, kunnes mylly jäi ikään kuin eläkkeelle. Ja myllyn väliaikainen katto tehtiin 1980-luvun alussa, joka mahdollisti sen, että mylly ei päässyt rapautumaan huonompaan kuntoon. Ja 2002 tehtiin mittava peruskorjaus, minkä yhteydessä rakennettiin ylimääräinen tukirakenne tänne myllyn sisälle. Katto uusittiin, lattiatasot uusittiin, siipiakselisto uusittiin ja vaihdettiin nykyaikainen niin sanottu liukulaakeristo tonne. Ja myös myllyn siivet uusittiin. Ja mylly on likipitäen käyttökuntoinen tällä hetkellä. Kiitoksia.